No voihan himpula. Hei hei hei, siellä Heikki ja Jaana, jos olette joutilaana. Tässä ois teille vaihtoehto, jos on yrittämisen tahto. Täällä ois tarjolla passikuvapalvelu. Löytyy vuokravarasto, avaimien tekopalvelu, kirppispöytiä monta sataa. Uudet taloustavarat, uudet ja vanhat huonekalut, kirppistavaroiden hinnoittelupalvelu, UPS:n toimipiste. No oiskos tässä ja monta syytä ostaa kirppis itsellesi? Tulehan paikan päälle kysymään lisäinfoa. Osta liiketoiminta, osta liiketoiminta, osta liiketoiminta. Kirppis on myytävänä. Osta liiketoiminta, osta liiketoiminta, osta liiketoiminta. Kirppis on myytävänä. Osta liiketoiminta, osta liiketoiminta, osta